tosiaan minä olen Tommi ja jos mun jutut tuntuu jotenkin niinku sellainen niinku kovilta tai sillä tavalla, niin mä ymmärrän, mutta teidän pitää ymmärtää se, että minä olen Kemistä. Mikä tarkoittaa sitä, että minulla on kemiläinen kasvatus. Ja se on vähän erilainen. Ja se mun papalla oli tapana, kun mä olin ihan pikkupoika, niin se saattoi joskus aivan yhtäkkiä niin hiipiä vaan mun selän taakse, ottaa niskasta kiinni, puristaa lujaa ja sanoa, että älä anna periksi. Mä en tiedä yhtään mitä vittua se sillä tarkoitti, mutta en oo antanut periksi. Ensimmäinen semmonen niinku vitsi, mitä mä muistan, mä olin ehkä 3-4-vuotias. Asuin Kemissä, kerrostalon pihalla pelattiin kavereiden kanssa jalkapalloa. Ja me vaan pelattiin siinä, sitten meidän yläkerran naapurissa asui semmonen kaveri kuin Jarmo. Jarmo oli semmonen parikymppinen hevari. Niin me pelattiin sitä jalkapalloa ja yhtäkkiä kuului sieltä Jarmon parvekkeelta, kun se huusi, että pojat, kattokaa tänne. Sitten me käännyttiin katsomaan, niin Jarmolla oli varsijousi. Ihan oikea varsijousi, millä se osoitti meitä ja huusi, että kuka ammutaan ekana. Ja me vaan juostiin ympäri, että älä minua. Se oli meistä helvetin hauskaa. Niin jos nämä on niinku lähtökohdat niinku minulle, niin on niinku aika turha ottaa jotenkin semmoista lämminhenkistä parisuhdevitsailua täällä niinku, voi vittu.